On se, kun itse joutuu heti aamusta rupea tekemään kaikki. Niin, se aamu kakille meni sit lähteä, mutta katsastusmiehet tuli häiritsemään tätä toimitusta sillä tavoin. Et kohta saa juosta. Kohta tulee kiire. Onneksi en ole vielä kahvia kerran juomaan, niin sitten olisi... Nyt tää olisi niinku jo ihan... Se olisi jäänyt katsastus tekemättä. Siis kyllä se on niinku sitä, että ihminen kestää niinku melkein mitä vaan, mutta jos on kakkaa, niin se on mentävä. Vähän lyhkäisemmät raajat hieman rajoittaa tätä asennustoimintaa. Mä laitan jalkan. Sitten katsotaan keskikohta tästä. Välineet on niinku ihan vimosen päällä. Pankkikortissa ei ollut luottoa enää jäljellä, niin pitää ottaa tätä tulityökortti. Tässäkin on päivämäärä menossa ihan justiinsa, niin ehditään me vissiin tää just vielä tekemään. Kesäkuu. Ensi kuussa ei olisi muuten enää tällä raaputettu. Kuuntele vai pankkikortti tohon, sit mä katson ikkunasta, ei noin. Tossa on ihan teippauslasta. Olisiko siinä sulle uutta etupyörää? Tässä olisi niinku tehtävä valinta, että olisiko tää vähän enempi mikä sopii mun ajotyylillä. Elikkä tää vois niinku ehkä, mä haluan pikkaset auto puskee. Tällä ei varmasti puske. Mä pelkään sitä, että jääks keulan ympärille niinku pyörii, jos ottaa. Tää on ihan todellinen mietinnän aihe, mutta tää on tosi aggressiiviseen niin kuin kääntyilyyn, mikä vaatii tosi paljon ratilta. Tää on sitten sellainen, että se pikkasen lievittää sitä niin kuin ratin niin aggressiivisuutta. Mut sitten taas, saaks täällä jouhempaa linjaa, tuolla aggressiivisempaa linjaa. Mä lähden aamutreenit kokeilemaan näillä, jos tuntuu niin kuin, että tulee hartialukkoa, tuntuu, että tulee liian purkaks, niin sit vaihdetaan nää. Nää oli niin kuin sadekelirenkaat ihan sen takia, että tässä on nää urat, mutta en mä tiedä oikeesti miten. Lähdetään näillä ja sit vaihdetaan näihin sitten. Mut sillä easy rata mun mielestä, että lähdetään vähän riskaa kokeilla. Vaikka siis mähän en ajanut kilometriäkään vielä niinku radalla tuolla autolla, että syvää päätyy suoraan.
Siellä ainakaan voimaa selkeä, kun se vika tulee. Koko ajan saa antaa kytkinpommiin kakkosellakin. Mulla on tänään auto. Häh? Tämmösiä on. Nää on just niitä. Katsotaan Aasia. Siellä näkyy Wintersi takapyörien välistä. Ja on voimaa ahdettu L:ssä. Nyt sitten vaan katsotaan, että mitä sitä tosiaan. Joo, kyllä. Sen jälkeen suoritus tosi hyvän näköistä, todella raikkaan näköistä on ja jaksaa mennä isolla kulmalla. No joo, ei oo silleen, ettei 225 katurengas sutisi nyt alla. On hyvän näköinen veto kyllä. Että tuota. Kyllä. Pari kohta meni lopussa. Kulmat näytti meidän aika isolta. Ei, siis se oli niin liukasta, että se kulma kasvoi enemmän mitään. Tavallaan neulan silmässä näytti aina, että se menee, no, nyt menee. Se oli niin paljon savu, ettei näkynyt enää. Joo. Isas ollut. Tää ottaa vaan ikkuna pois. Joo. Mut siis olisin saanut paremmat pisteet, jos olisin harjoitellut. Tai ajanut enemmän. Ei tos niinkö. Mutta pisteet sait. No joo. Päästiin ainakin eteenpäin. Klemetsi. Rupes kyllä jänskättää, kun mä hain tämmösen autonvaihtolapun, niin rupes vikaa löytyy. Toivottavasti se ei tule. Se näkyy se piuha. Siellä on haittaa sen näin. Ahtojen ohtaus, solenoidin johto. Irti liittyvästi. Mennään tän, kun laitan meisselin tähän väliin, että alkaa pelit. Tosta on johto poikki. Operaatio penkin vaihto. Pitääkö ottaa kiskot irti vai puolet kultaista irti jo? Mä ajattelin ottaa teiltä damperi irti ja katsoa, että tajuutsä paljon nää jätkät maksaa tästä kuivasuppujärjestelmästä? No tajuutsä. Tajuu. Mulla on joku Hansi. Näit sä otit just videolle se. Minkä? No, miten mä käänsin sun kunkkupulti irti?
Miten sä otit se irti? Siis vaikka mä oon raskaan kaluston mekaanikko, niin ei mussakaan sen verran jerkkua, että mä vääntäisin niinku 500 liittyä. Ei tolla kahvalla se kuulosti tulla irti ollenkaan. Niinku näppituntuma, että joku 85. En minä muista. Poika, se ajaa paremminhan, se varmaan toimii kuin tolle takiin. Niin. Keijo näyttää, millä se olisi pitänyt laittaa. Joo, sinne. Tällä. Tämmönen. Me ollaan tehty... Tää on sitä vuoksi katsoa, että millä sä otit sen auki. Joo, meihin. Tää on puuppolan pillettiä tää. Jos se menee tuolta päästä paskaksi, kun sitä väännetään 300 nyttä, niin se menee mut tiiäks, mitä hylkyy toi moottori ja sitten sinne vaihdetaan L. Mut tiiäks mitä se on? Tällä se näkää, se ei toimi. Niin jotain pitää tehdä. Jos se, ei, menee rikki siitä, riski. Jos se menee rikki siitä, että se laittaa vaikka 500 newtonilla, niin se riski on vaan nyt otettava. Se on hyvä, kun sä kuvasit. Mä otan sen riskin. Minä vaan. Mä ajottanut näin kallit moottoria, tuokaa mulle työkaluja. Ja muista nauttia, kun vedät. Ei kato. 446-544. Niin, sit kun mennään 2-5, 142-152. 300 nyttä, niin 3-400 nyttä, niin ero. RP2-6. Niin, ja tää sanoo, kato, 2-5-30 on sama. Niin. Mitä sä teet sen? Kiristää. Se ei saa millään verkkyä, nyt on vaan puhuttu, kun se on iso. On Hilkkarin iso pyssy, mitä nyt löytyy täältä esilläkin. Ei saa ikinä väännettyä, sitä saa pirittää millään. Mä laitan kaikki. 200. Tehty nyt paikkaus tänne. Kato! Naksahti, jumala! Yhdellä kädellä. Joo, lisempää vaan. Onks näitä isompia väriä? Samulin ohje on metrin putkella niin, joka vaan jaksaa vetää. Sillä on oikeesti. Amalgaamit halkee. Onks tää niinkä äijän mielestä ihan ok? Ihan ok. Eikö se pidempää löytää? Eh. Oli pisin jatkovarasi tällä varikolla. Anna toi. Ei, niin. Se toi kahden käden mä veikkaan, että 500 nyt on niin voi olla. Onks se nyt niinku kiinni? No voi olla. Meillä on Raati sanomassa täällä nyt, että onko se kiinni? Luottaisin itse taas, että on kiinni. No niin. Makke! Se on kiinni nyt! Se on kiinni nyt! Mitä autoja täällä on? Ruukakkosi. Täällä on kaksi autoa samoilla lokoilla. Mikä homma? Eli kerro sä saat. Kertokaahan nyt. Itse kuski. Kansa haluaa tietää, kuka sinä olet? Mä oon Kouri Henry ja meillä on tämmönen vaaraimusarjassa tiimi. Mikä homma tää niinku on? Teillä on Nissaneita ja minkälaisia koneita teillä on siellä? Nissanissa on 2500 ja Pemarissa on Mersun M104. Miks? Koska haluan olla erilainen. Mä ajan täältä Pemaria. Kerro, no mennään tähän Pemarin ääreen, niin mikäs turpa siellä? Karretin G35-900. Paljon tässä on voimaa? Siinä on 700 navalta hevosvoimia ja 800 newtonia vääntö. Niin. Ja Pro 2, tää on asia kunnossa. Joo. Ja tää on just näin tätä. Joo, vähän tultiin kokeilemaan, että tota noin. Niin. Se vähän lähti lapasesta. Vaihelaatikko, mikä vaihelaatikko? Se on Bemarin GS637DZ. Sitä F6. Perä on ihan Bemarin 188. Ja moottoriohjaus? Makseku. Rase. Rase. Tunnet vai Samuli on säätänyt ja ohjeistanut, että kuinka tehdään moottori, kaikki nokat ja kaikki. Sanoitko sä nyt, että tää on aika siisti asennus? Kuvataan nyt tähän. No se oli, mutta kun mä ajoin sen tuossa reeneissä entrystä täysin ja pihalle, niin syyläri puhkesi ja edestä toi putkikeula meni kaikki. Kolvailtiin syyläri, vedettiin rälläkällä lameli auki ja naapuritallista pinaa ja kolvia lainaa ja juotettiin kenno takaisin yhteen. Ja... Ihan on pakko kysyä, että miten sä vedit sinne? Kerron niin omia sanoja. Eka treeniveto niin oli vähän liian hiljaa, tultiin siihen entryyn. Ja spotteri sanoi, että ota vähän napsu lisää, mutta mä olin ehkä muutaman napsun liikaa. Sulla skaala oli vähän eri kuin spotterilla. Että... Naksu on naksu, mutta se oli iso naksu. Niin. Tätä kaveria ei tosiaan saatu enää toimiin, että se vähän pussasi niin sanotusti vesipumpuratasta. Okei. Että ennen lajitteluita saatiin juuri kasaan se ja toisesta verosta tuli 66 ja sillä tuli sija 16. Tavoitteenahan oli päästä kaavioon, että ja se siinä täyttyy. No niin. Miten te olette eksynyt lajin pariin? Tuli Peltolan teemun videoita katseltua ja pääsen ajoon muutenkin ja seurattua sitä toimintaa. Niin. Oletteko te ajanut joskus kilpaa aikaisemmin? Tämä näyttää vähän siltä, että jos sä sanot, että ei ikinä, niin en usko. Voin sanoa suoraan, että en usko. Että... On tällä 2 kautta ajettu Slalimastersia. Niin siellä vähän käytiin niinku kokeilemassa, että minkä muista se on.
täällä on ollut kuljettajia tänään tosi paljon. Ja ne on ollut kyllä. Vissiin meininki on ollut ihan jees. Vai siis, en mä tiedä, nyt mä sanoin, että onko näin, mutta mitä teidän mielestä? Siis tässä näkee niin paljon sitä eri ulottuvuutta niin kuin kaikista niin kuin erot juuri, että mitä on Prossa ja mitä on Pro 2. Ja ehkä sillä lailla, että pitäisi olla rohkeampia tulla kysymään, että onko jotain niin, tällaista aivan, tai muuta. Että, mutta samanlaisia ihmisiä kaikki on. Niin, kyllä, juurikin näin. Että sitten näissä piireissä varsinkin saa sitä apua varmasti, kun kysyy. Kyllä, se ei siitä, kyllä. Ainoa mikä niin tuossa oli kuljettajakokous, niin tuli ilmi, että ehkä voisi tuon niin reenausajan suhteuttaa kuljettajalukuun. Niin, kyllä joo. Se oli vähän niin paljon kuskeja Pro 2. Toi vähän yllätti kaikki. Et eihän tuota kukaan osannut odottaa, että noin paljon tulee. Mitä on 45 kuljettajaa? Mikä on positiivinen ongelma tavallaan? Mutta se, että kaksi vetoa kerettiin niin ottaa juu per setti, niin se on aika lyhyt. Mites toi rengaspolitiikka, että musta tuntuu, että tänä päivänä niin noilla pääsee melkein yhtä kovaa kuin se meillä noilla. Niin kuin toi sun pulli ainakin, millä me ajetaan, niin yllättävän kova pito on. Vauhtia siis riittää. Joo. Ja nyt oli pitävä rata kyllä. Että millä rengaspaineelta ja niin yhtä kahdeksaa sitten meni kahteen, kun toi oli ihan jäi kenkä kiinni tuonne ratoon, niin nostettiin paine. Se on niin kuin liimarata, kun tuo jää kenkä kiinni, kun Pro-kuskien jälkeen menee sinne, niin sinne jää lenkkari kiittori rataan, kun eilen käveltiin illalla ja katsottiin rataan. Missä teet voit seurata? Onko teillä jotain somekanavia? Instagramissa, vaara-imusarjassa. Mistä tää tulee? Toi Juha-Matti Mäkinen, sen on keksinyt jostain, en tiedä missä se nyt on. Jyrki! Tästä nyt kuulin jo. Siis mikähän se on, onko se ykkönen vai kakkonen, missä se ykkönen kiihdyttää sillä ja vetää. Niin se Paul Valkkeri. Pulleristaa 11 vaihteen päälle ja alkaa lattiasta popniitit paukkuu ylös. Tulee teksti, että vaara imusarjassa. Tuossa kyselin äsken, että mistä tää homma on niinku saanut alkunsa, että teillä näyttää aika pro-meiningiltä tää, että mikä homma tää on. Tää on kyllä aika kovalla tasolla. Joo. Varmaan ehkä jostain jäärataa, josta mä luulen, että mutta ehkä se oli sitä, että ajettiin jäällä koilla autoilla ja sitten kun niille ei voinut ajaa kierrosaikaa, niin ajettiin sitten sivuluisuja. Ja Kerro nyt tästä, kun aloitin kyselemaan tuosta, no niin kerro nyt mitä siinä on. No siinä on S14 Nissan ja perus JZ Vicefappi edessä, Femarin laatikko, H-kaavio ja vakio Nissanin perään. Peruskaava, mikä niin, turbo? HX40 Super. Onko pilletti siivillä? On. On! Joo, 5,5 heppaa siinä. Mikä on tuossa hienointa tuossa autossa? Tää nyt on toinen kerta, kun mä ajan sillä. Se on hienointa. Sanotaan, että sitä pystyy viemään kulmaan sillä eri lailla kuin sitä 240 Volvoa. Kuka noin on säätänyt? Toi. Toi, kuka sun nimi on? Hei, kuka sun nimi on? Veikko. No niin. Olette miettinyt pyörän kulmia ja niissä on ilmeisesti ei niitä oikeastaan on mietitty, ne kopioitiin lähinnä kaukoselta. Vaan puhuttiin sen kanssa, että jos nyt jollain tavalla tuo pystyy rämpiin, niin parempi kuin ei koske mihinkään. Kauan te olette nyt harrastanut tätä touhua yhteensä? 3 vuotta ilman minkäänlaista menestystä. Mut hei, mä oon 14 vuotta ilman minkäänlaista menestystä. Ennen on mitään hätää. Ei oo mitään hätää vielä. Ei kyllä teillä ole hätää, ei mustakaan ottaa mallia. Tsemppii teille huomiselle. Joo, kiitos ja samoin. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Tähän on hyvä lopettaa niin tämä video. Kiitos. Tää on mun alkaa meikäläisenä vähän erilaisissa merkeissä. Että vähän pääsee hampaat ja kerkeen tässä käymään aamutoimet. Mennään sitten katsoa vähän miten makki ajaa. Niin kuin huomastani kampi akseli siellä oli löysällä. Moi! Moro! Miten mun veto meni? Oliks mun hyvä veto? Sulla oli hyvä veto siinä. Olis antanut mennä vain. Isompia vaihteita kuin voimaa on. Mennäänpä sen hampaita. Ei kai, kisat vielä ohi. Huomenta. Mä oon menossa hammaspesulla, missä sä oot menossa? Mä oon pesy ja hampaat. Mä oon menossa penkitykseen Samulille. Katsotaan varikkoa. Elikkä meillähän oli alkuperäinen tarkoitus se, että me tullaan tänne ja saadaan niinku testattua kaikki, että meillä auto toimii, koska siinä on nyt se eri moottori paikalla. M50B28. Eli se on kokonaan uusi, eli se on periaatteessa pohjautuu tosi pitkälle niin siihen, että mitä me ollaan käytetty niin vaikka viime vuonna ja aikaisemminkin, mutta se on nyt kokonaan uusi. Siinä pikkusen laskettiin puristusta ja tehtiin vähän erilainen moottori siitä. Se on 9 rutulla nyt. Tultiin tänne tosiaan, että saadaan testata, että kaikki pelaa. Eihän se pelaa. Tämä oli pakoputken jousto ja se oli sinne sisäpuolelle mennyt sitten. Niin kuin muuten siinä ei olisi mitään, että me pystyttäisiin ruveta jatkaa, kun ottaa tämän pois.
Mutta valitettavasti silloin, kun me oltiin penkittämässä, niin yhtäkkiä silloin tapahtui semmonen, että se meni laihemmalta, siis liian rikkaalle tuo moottori, se meni 10% liian rikkaalle, ja sen jälkeen säätiin ennakoita, tehtiin kaikki. No ei hoksattu silloin tätä, mutta ihmeteltiin vaan, että tehua ei tuu, ja no tietenkin kiire siinä, ja me oltiin niin kauan siellä penkissä. Ja nyt on tilanne se, että me ei uskalleta niinkä ollenkaan niinkä ajaa, koska sieltä on nyt tämä pois, missä on todennäköisesti liian laihalla, ja ennakot voi olla väärä ja kaikki muutakin. Niin. Mutta tiedätkö Mika, mikä on hyvä juttu? No siis se, että me tultiin tänne ja löydettiin tämä vika. Just näin. Että... Se olisi harmittanut, että se olisi löytynyt vasta niinku jossain powerparkissa. Niin, teemmekin se sitten ja se on just, että se on meillä päätarkoitus sitä. Niin. Me oltais voitu ajaa kyllä, että vaan laittaa vaikka tietyt rajat sinne tai jotain muuta. Niin. Mutta ihan vain niinku sen takia, että koska meidän pääpaino on sitten teemmekissä, niin sen takia jätettiin, että nyt otetaan. Puhalletaan peli poikki ja lähdetään Samulille säätää. Ja Samuli lupasi vielä, että se tänään pystyy säätämään, niin se on meidän niinku kotimatkan varrella, niin se menee ihan hyvin. Toimiko sulla? Auto. Ei. Eikä. Sen takia ennakkoja kaikkia haittaa silloin, kun se tota, niin pääsee. Ja sen takia siellä ei ollut vetoja. Miten Samuli on kysynyt sulta, että kuinka tiukalla on damperipultti? No, multa se ainakin kysyy, koska se on aika yleistä, että se löystyy. Joku siis RPn yhtäni on 140. Ja Rosbergman se sanoi, että ohjeen mukaan, mutta oikeasti näissä pitää vetää vissiin 500. Mulla taitaa olla nyt 600 newtonia ja lukkoliimalla kiinni. Se on niin raju kaikki rajoittimet, korkealle kiertää ja paukut ja systeemit, niin se vaan löystyy. Mutta todennäköisesti sulla on auto vielä ehjä. Toivotaan, että me ollaan vähän tämmösiä kovanonne äijiä. Miten me saadaan tää kova on? Olisiko se tästä, tällä lähtee kovaan, tai toi parempi kyllä, onni tästä eteenpäin? Kyllä, sillä he toinen. Nyt se on videolla ja nyt tästä eteenpäin se on pelkkää ylämäkeä. Niin on. Etetään viimeiset romut roskikseen vielä, niin että se on varma. Me kuvaamme parkoja ja toivon teille onnea. Kuin myös. Palataan. Kerros nyt vähän havaintoja ja systeemejä, että miltä tämä homma on näyttänyt ja miten on mennyt. Vaihtelevasti tämä on mennyt. On onnistumisia, onneksi niitä on tullut paljonkin. Aikamoista taistelu eilinen päivä. Ja oli mahtava nähdä, kuinka ongelmia ratkaistiin ja tiimissä tehtiin töitä. Ja se mikä tässä on makeeta, että löytyi muista talleista apuja. Että täällä oli tosi paljon porukkaa auttamassa. Että tämä on kyllä todella hienon näköistä touhua. Highlightit oli niin, jos mä ajattelen tätä omaa rooliini niin tässä näin, niin kun itseohjautuvasti tiimi lähti tekemään hommaa, josta puhuttiin meidän valmennuksessa jo, ja se tapahtui ihan automaationa, että kaikki pyörii itsestään. Sitten highlightteja ihan ehdottomasti, että saatiin Makken auto kondikseen, päästiin ajamaan. Ja se ei-highlightti on sitten siellä taas vastaavasti, että sun auto ei saatu sellaiseen kuntoon, että sillä pystyisi tekemään yhtään mitään. Että sinnikkäästi sä lähdit kyllä tekemään sillä hommaa kyllä, että se siinä me tehtiin vähän niin kuin mä tein niin kuin vähän väärän päätöksen sillä, että meni tunne edellä, kun olisi pitänyt mennä järki edellä, että nyt niin. Niin Silviaa, mutta mä halusin väkisin mennä skaalaan. Ja tästä opettiin, että päätöksissä me otetaan järki enemmän mukaan ja tunnetta vähän sivuun. Kyllä, ja tehdään tiimissä niitä päätöksiä, että tehdään, opetellaan vähän uutta tapaa, miten nämä päätökset tehdään. Niin. Tämä oli hyvin valaisevaa mulle, että mitä me tehdään, pientä juttua, viilausta tähän, niin saadaan tästä toimiva paketti. Että sä oot käynyt seuraamassa, niin ennen kuin sä oot tähän meidän ryhmään tullut mukaan, sä oot käynyt seuraamassa tätä meidän touhua ja katsonut YouTube-videoita, niin pystytkö sä nyt jo sanoa, että mikä on niin kuin muuttunut siihen ennen kuin sä tulit niin tähän jo ensimmäiseen kilpailuun, että onko nähtävissä jotain? On. Et jopa se, että meitä on näin vähän täällä paikalla tiimissä, niin tämä toimii jäsentyneemmin ja sellainen tietynlainen organisoinnin. Sanotaan, että koheltaminen puuttuu. Vähän sitä meinaa olla, mutta niin. Mut selkeästi aina väliin vaan havahdutaan. Että niin. ja mä vähän yritin ottaa sitten koheltamista ilmenee, niin vähän juttu silleen vähän niin kuin, että toinen edes tajukkaan, että miksi mä pysäytän kaveria nyt. Että. Täällä on hyvä fiilis, joka on yksi isoin juttu, että se huumori lentää. Yksi asia, millä stressiä saa pois, niin on sillä mustalla huumorilla. Ja sitä huumori, kun on tiimissä mukana, niin silloin tää lähtee menee hyvin. Että tässä on tosi hyviä elementtejä saatu aikaiseksi lyhyessä ajassa. Kyllä, tosi ja mun mielestä edelleenkin mä sanon, vaikka se ei täällä tapahtunut, mutta se yksi hienompia
juttuja, mitä sä sanoit mulle yksi kerta, että ekan kerran tuntuu, että ollaan joukkue. Mm, mun mielestä oli aika makea juttu, että sellaisen niin kuin on havaittu. Että, en mä uskaisin antaa niin vastuuta ihan eri tavalla, että jätkät tuli tänne ja hoiti niin kuin mä tulin jälkijunassa, niin täällä oli asiat jo hoidettu. Ja kyllä. Olen antanut vastuuta ja kaikki ihan bussin ajamisesta lähtien, niin että tänne on tuotu niin koko tämä orkesteri ja hoidettu niin kuin perjantaipäivää ja mä tulin vasta sitten perjantai-yöllä tänne. Että. Kyllä. Pikkujutuilla saadaan tehty aika paljon, että kun miettii sitten niin kuin isosta kuvasta tätä hommaa, että mitä juttuja me ollaan muutettu, niin ne on tosi marginaalisia juttuja. Mutta sitten kuitenkin se kokonaiskuvassa näyttää niin kuin tosi isolta, että tästä on niin kuin suunta tosiaan niin kuin hyvällä käyrällä ylöspäin. Että odotan innolla, mitä seuraavissa kisoissa, niin missä tilanteessa me ollaan sitten. Mä kiinnostaa nyt, että mitä sä mieltä tuosta Makke lähtee nyt kaavioon, niin miltä sun mielestä vaikuttaa nyt niin kuin Makken tilanne ja Makken mielen, niin kuin, tai mitä sä näkisit tämän tilanteen? Makke on siis yltiörauhallinen. Että joskus vähän niin mä mietin koko ajan, että onko liiankin rauhallinen. Niin. Mutta kun se tekeminen kuitenkin tulee sieltä, niin se tulee ja se on sellaista tasasta varmaa suorittamista. Että sellainen pieni ehkä sellainen stressori pitäisi ehkä saada. Pieni sellainen agre siihen päälle, että niin kuin se saataisi sellainen hyvä suoritus siihen käyntiin. Eli nyt on vähän pelottaa ehkä se ajatus, että mennäänkö me nyt sitten sillä lailla, että me tehdään sellainen tasainen suoritus eikä tässä, ja se paras mahdollinen jää vielä tuonne piippuun. Mutta kyllä mä uskon, että Matke saa sen tossa ja me käydään vielä juttu sillä tossa, niin saadaan se viimeinen silaus tehtyä ja mulla on vahva usko, että ollaan korkealla. Minkälaista on ollut niin kuin niihin odotuksiin nähden? No tietysti kun on enemmän katsojan roolissa ollut aikaisemmin, toki mä oon aina viettänyt enemmän aikaa täällä varikolla, mun mielestä on ollut hauska katsoa aina tiimin toimintoja. Mä oon vähän sellainen analysoinut aina tätä touhua, että mitä täällä tapahtuu. Et monesti olenkin ottanut jakkaran mukaan istunut täällä katsomassa varikkotouhua. Mutta kyllähän tämä, niinku, kun tässä nyt on tehnyt sitä ja yrittänyt auttaa aina kaikissa jutuissa, missä vaan pystyy auttaa, niin kyllähän niinku, kun ajattelee, että tämä viikonloppu on nyt puukattu sille, että perjantaina harjoitellaan ja lauantai suunta, niin vähän nää pitkiä päiviä kai jokaiselle tiimille. Mä sanon, että tämä on ihan uusi kokemus monelle, että tämä on niin kuin näin pitkä tämä viikonloppu. Ja kyllähän tämä ihan työstä käy. Mm. Että ne käy ne tunneskaalat, käy niin kuin todella laajasta laitaa ja siinä on kestämistä, niin kuin, että sä pysyt niin kuin balanssissa siinä sen koko viikonloppu. Ja se justiinsa, niin kuin, kuinka niin kuin esimerkiksi eilinen päivä, niin kuin me käytiin niin kuin siinä, että vähän näkyy jopa välin luovuttamistakin, mutta sitten kuitenkin lähdettiin tekemään. Monihan olisi varmasti niin kuin, että antaa nyt olla tämän, että tämä ei vaan onnistu, mutta eikö loppuun asti vaan. Jätkät välin vähän jotenkin, että olkapäät tipahti, sitten taas vähän puhalleltiin siinä hetki, sitten taas, ei vitsi, kyllä me nyt keksitään, mikä tästä ratkaisu on. Että se on kyllä niin kuin, ollut kiva nähdä, että se skaalat meni niin nopeastikin, että ei luovutettu missään vaiheessa. Että. Toki se kuuluu tähän lajiin, että sehän tässä mun mielestä siistä, että tässä onkin just täällä varikolla tapahtuva toiminta. Että miten se saadaan, että täällä on, niin kuin, tulee kiirettä, pitää tehdä nopeita päätöksiä ja ratkaisuja. Sellaisia ratkaisuja, mitä ei ole välttämättä aikaisemmin edes mietitty, että miten ne tehdään, niin hauska nähdä sitä päätöksentekoprosessia. Uskallettiin tehdä virheitä. Juu, se on ihan ehdottomasti, ja se on tärkeä. Kyllä. Ja nyt sitten tästä. Ja annetaan tehdä virheitä. Niin, kyllä. Ja nyt sitten, mikä mä huomasin, että ei mulla ikinä ennen istuttu niin kuin kisan jälkeen tuolla tunniksi ympyrää ja kerrottu toisten niin kuin ajatuksia, hyviä ja huonoja juttuja päivästä ja kehitystä. Kyllä. Ja käytiin siinä niin kuin iltapiiri niin sanotusti, että se oli mun mielestä niin kuin, se on ihan teikäläisen tuomaan niin kuin sitä joukkuehenkeä, että kyllä. Ei todellakaan oltaisi niin kuin muuten ajattu semmoista, että miten tärkeä se on niin, käydä läpi. Kyllä, ja sitten teette sen ihan oma-aloitteisesti, että se ei ollut millään tavalla niin kuin käskytetty. Että paitsi sä sanoit sillä, että käydään niin, mutta sä olit lähtenyt sitten. Mutta teitte itse sen. Se mun mielestä oli tosi loistavaa, että
että kun mä ajattelinkin, kun lähdin silloin aikaisemmin pois, että käydään aamulla tätä päivää läpi, tai lauantaipäivää läpi, mutta olitte käynytkin, joo, joka oli tosi positiivinen yllätys. Mielestäni on niin parempi käydä suoraan heti, ettei jäädä sitten, niin kuin, että nyt se on sitä vähän niin kuin eiliseen palaamista, kyllä, sitten, niin kuin, että niiden onnistumisen ja epäonnistumisen. Kyllä, kyllä. Niin uusi lähtö suoraan, kyllä, tähän aamuun, että se sai käsitelty sen pois. Ja se oli hyvä, että vähän aikaa annoitte mennä sen ajan. Mä silloin mietin, että mennäänkö heti, joo, sen jälkeen, kun tämä... Ja se pitää vähän rauhoittaa. Oh, sulla ainakin oli näki, että oli se tunneskaalat siinä. Sen oman vedon jälkeen meni niin kuin tappiin. Niin mä ajattelin, että se ei ole ehkä oikea paikka ruveta nyt saman tien niin analysoimaan, niin siinä olisi tapahtunut mitä tahansa. Niin, sieltä ei tule sitten niin silleen kehitysideoita, niin kyllä, pitkän johdon mukaisiin. Että... Mutta toi on niin kuin esimerkiksi tänäänkin, niin mä ehdottomasti kannatan, kun kisat on ohi, niin tahdetaan alas tuohon ja jutskaillaan vähän, miten tämä homma pyörii. Niin, koko viikonloppu. Ja sitten jossain vaiheessa viikkoa, niin käydään vielä niitä parannusehdotuksia läpi, että miten ne toteutetaan. Ja toki ei liikaa asioita tuoda yhtäkkiä asia kerrallaan ja opetellaan siitä uusi tapa. Kyllä. Toivottavasti tästä katsojat saa niinku sellaista niinku oppia myös omaa elämää, että miten tärkeitä nämä tämmöiset. Ja mä sanoisin, että toi, niinku tähän liittyvät, miten toi yhteisöllisyys on niinku tärkeää ihmismielellä, että ihminen on niinku luotu siihen, että ollaan niinku laumassa ja kyllä, niinku se aivan vaan toimii sillä ja sitten jos ei laumassa ole, niin sitten se mieli rupeaa voimaan pahoin. Oh. Ja siellä varmaan nyt joku ajattelee, että mä olen niin introvertti ihminen, että minä en tarvitse muita ihmisiä, niin sellaista ihmistä ei ole olemassakaan, etteikö se tarvitsisi jotain ihmistä. Se, että tarvitseeko hän paljon ihmisiä, se on eri asia. Niin ja missä, milloin mitäkin. Kyllä me jokainen ihminen tarvitaan niinku sitä sosiaalisuutta jossain mittakaavassa. Että, mun mielestä oli hienoa se, että perjantaina kun mä huomasin, että ok, nyt treenit menee siinä, että mä en enää ehdi. Mä puhasin pelin poikki ja sitten mä jäin niinku Samulille juttelemaan, siellä oli porukkaa siellä. Siellä oli 5, 6, 7 ihmistä ja istuttiin siinä ringissä ja vaan jauhettiin kaiken maailman niinku asioita, ihan vaan niinku niitä näitä, niin se tuntui niinku niin hyvältä, että rauhoittu siinä vaan ja niinku, ihan vaan niinku, kyllä, niin siinä huomasi tosiaan, että se rentoutti niinku mua tosi paljon. Kyllä. Tavallaan jätti sen sitten ylimääräisen kiireen, millä ei enää voinut mitään, niin ei jäänyt ressaa sitä vaan sitten kyllä, niin vaan mieli muualle ja, tai sillä tavalla, niin että et seuraaviin asioihin. Ja sehän se ajatus tässä on, että saadaan vähän taakkaa sulta enemmän pois ja jaettua, että sitten niin kuin saadaan ja muiltakin. Että se, vaikka nyt puhuttu roolituksesta vähän naurettukin, kun meitä on niin vähän, että nyt nämä roolit on vähän sekaisin. Mutta se mun mielestä niin kuin tärkeintä on vaan hahmottaa, mitä täällä pitää tehdä ja sitten joku tarttuu toimeen. Että nyt ollaan tosi minimimiehityksellä kyllä kahden auton suhteen. Niin. Mutta silti selvitään, tästä ei ole mitään ongelmaa ollut. Että mun mielestä hyvää toimintaa. Kiitoksia ja jatketaan taas. Kyllä. Seuraavilla videolla tätä aihetta. Kyllä. Mä kuulin huhua, että se meinaa talvella simuhommia harjoitella. Pitääkö puhua paikkaansa? Mä oon kuullut tällaista huhua kans, mistä saat tällaista. Nää pikkulinnut lauleskelee. Joo, en tiedä. Katsotaan nyt, jos sais aikaa jostakin. Vois sitä kokeilla. Lähtisikö joku simukupes poissaamaan? Niin, poissatkaa niin, meille kummallekin, niin voidaan ajaa sitten vastakkain. Pääsee joskus ajaa Juhaa vastakkain simulaattorilla, jos ei muuta. Mitä kasikoneella? Nyt tulee ihan huono olo taas. Niin, että sulla on joku pemari kasikoneella myynnissä. Ei, mitä kutoskoneella. Mitä? Kutoskoneella pemari myynnissä olisi. Tulla. Niin. Mikä hinta? On sillä hinta. Mikä on päivähinta? No, kyllä se 80 nurkissa. Jos mä soitan huomenna, mä kysyn uudestaan. Joo, soita vaan. Se on varmaan 85 tai 90 huomenna. Joo. Eli tiistaina, niin jos päästä 100 tonnia, niin tähän kuulostaa. Kuulostaa niin, mitä niitä kolikoita sinä laskee. Hei, painikaa vähän. Saadaanhan tuolla aggressiivisuutta tuohon. Painikaa. Mä oon niin pieni, että mä en pärjää tuolla, niin vedä vähän avarilla. Aika tuolla on mörssäriä. Vähän pussinko nyt. Miks kaikki menee aina aggressiivisesti ajamaan? Ei, se on ihan kukin. Millä tyylillä. Ei, vähän rauhoittuun pussiin ja vähän otat jooga-asentoon ja sekin voi toimia. Ei, kun mä oon tuolla takan, mutta koska mä oon kattonut, niin siellä on hänetisti istutettu mäntyä. Siellä on fiakka. Joka kerta mä oon aina kattonut sitä. Tänään illalla mä menen tuonne ystävälle. Ja sit se mutka vaan jää. Me ei enää laiteta niin kovaa, niin kerkeet oikeesti siikailemaan maistumaan kaikki. Niin. Tekee kaikkea muuta samalla.
Pakko tehdä jotain muuta, ei pysty keskittyä pelkkään ajalla. Se on niin hidasta. Tää on enemmän tekemään. Inkaaris näkyy Instagramissa. Kuulostaa liian helpolta. Ei joo. Sitä on. Sitä mä oon kanssa aina sanonut, että ei ihan helppo laji. Lajin helppous viehättä. No nyt asia, nyt ei puhuta eilisestä, mutta on tästä päivänä. Mä vaan ja Markus Raamassa, tuolla autolla. Vähän niinku jalat oltu, mutta eipä siinä mitään. Mitä se joo? Oliko kuskilla huono linja vai oliko autossa jotain vikaa? Lähti vaan pitoa alta yhtäkkiä. Ennen oli pito ja nyt ei ole näyttää pitoa. Se lähti ihan tosta noin vaan alta pois. En mä tiedä mikä siinä oli. Aina ei voi tietää. Ei niin. Kiitoksia. Kiitos. Tieto tulee. Tästä parista jatkoa numero 31, Syrjälä. Ja veti kyllä tosi hyvin. Ei vaan nyt ollut rengas oli meitä vastaan nyt. Loppuva pitoisi. Joo. Näytti hyvältä muuten se meni. Joo. Oli hienosti suoritettu. Hyvää suorittamista. Joo. Sen niinku näki suoraan, että tässä oli vaan allessa rengas. Tässä on vähemmän painetta ekassa perässä. Ei olisi ollut niin liukka. Sitten tokas veros ei ollut enää voimaakaan. En mä verin kaasupohjassin koko radan. Ei se, ei vaan mene eteenpäin. Ei mennä, ei mennä. Pesämäki. Kaikkia vehkeet hajoo. Loppuvastus. Meidän pääkki. Pesämäki on meidän pääkkivastus. Meillä on aina pesämäillä ollut niin ongelmia. Okay. Aina. Miksi tätä sanotaan? Debriefing. Otetaan nyt sellainen. Klousataan tää. Sen jälkeen näistä ei enää vatkuu. Niin. Te voitte klousaa nyt tän videon, niin mä saan hyvän lopetuksen tähän videoon.